Ja sitten, hyvät ystävät, hyvät katsojat, nyt alkaa jännittävä teinisarja. Jenna Koskenniemi, tervetuloa. Mekee sanoa, että ei karuselifinaalia ilman Jennaa. Nimittäin hänen tiensä alkoi ensimmäisestä karuselikisafinaalista 96. Sitä oli 97. Miksi et sä tullut 98? Mä olin liian vanha. Ai niin, sä oot niin kamalan vanhan. Onneksi on tää teinisarja nyt. Okei, 96 muistaakseni sä et päässyt mitalleille asti. Miltä tuntui? Harmit tietysti, mutta mä ajattelin sitten, että lähdetään kokeilemaan uudestaan seuraavana. Ja nyt sä oot tänne asti tullut. Tuntuuko nyt jotenkin erilaiselta vai täysin samanlaiselta kuin silloin, kun joitain vuosia sitten nousit ekan kerran Tenava-sarjassa? En enää jännitä niin paljon. Eikä se voitto ole tärkeintä. Vaan mikä? Se, että on osallistunut, on hienoa, että on päässyt tänne 4 parhaan joukkoon. Hyvä, Jenna. Ja nyt sitten maailman lapset. Jenna Koskenniemi, laulu, joka vaatii ääntä, tulkintatahtoa ja taitoa.